Sam Jamme, sinulle tuleva kausi on jo 3. Viikinkien edustusjoukkueessa. Miten joukkueen rakentaminen on tähän mennessä sujunut? No, tähän mennessä on ollut aika paljon testipelaajia viime kauden joukkueesta. Meillä on tässä ringissä ollut 5 vai 6 pelaajaa vaan. Aika testipitoisen joukkueella on tällä hetkellä. Viikingit hankki hiljattain myös toisen maalivahdin Mika Johanssonin HFK:sta. Uskotko tästä huolimatta saavasi vastuuta kauden peleissä? No ei se ole vaan itsestäänkin, että miten näyttää treeneissä ja peleissä, treenipeleissä. Ansaitseeko peliaikaa vai ei, että se on ihan itsestäänkin. Että kovaa treenataan koko talvi ja pelataan hyvin, katsotaan missä riittää sitten. Kävit talven aikana myös Gambiassa maajoukkueen leirillä, jonka aikana teitkin A-maajoukkueen debyyttisi. Kuinka tärkeää oli pukea Gambian paita päälle ensimmäistä kertaa? No, olihan se tähän mennessä ura hieno hetki. On aina ilo edustaa omaa kotimaata, että se on aina omalainen fiilis ja sitten vielä kuulee oman maan kansallislaulu ennen matsia. Kyllä se tulee aika loistava fiilis. Viikinkien harjoituksissa on nähty talven aikana siis paljon uusia testipelaajia, joista suurin osa on todella nuoria. Uskotko iän koituvan ongelmaksi kauden aikana? Ei, viime vuonna näytettiin, että oli aika nuori joukko, että kun oltiin kolmansia. Että kyllä se niinku riippuu vaan pelaajista, miten pelataan. Että se on, pitää vaan laittaa 10% peli joka matsissa. Kyllä se katsotaan, missä riittää kauden jälkeen. Viikingit on perinteisesti kuulunut ykkösen kärkikastiin. Oletteko vielä sopineet ensi kauden tavoitteita joukkueen kesken? Ei vielä mitään tavoitteet puuttu, kun joukkueessa on kasasväkeä. Kyllä varmaan kauden lähetessä ruvetaan puhua tavoitteeseen enemmänkin. Kyllä se aina lähdetään joka matsi voittaa, sarja voittaa, kyllä se lähdetään siitä aina joka kausi. Entäpä mitkä ovat omat henkilökohtaiset tavoitteesi tulevalle kaudelle? Tulevalle kaudelle tavoitteet saada mahdollisimman paljon peliaikaa ja näyttää, että mihin se riittää.